Moi! Autoilu on nyt murroksessa. Polttoaineen hinnat on älyttömän korkealla ja sähköautot tekee tuloa. Minä, niin kuin varmasti moni muukin, on nyt on tässä vähän niin kuin pohtinut, että mitä tässä nyt niin kuin pitäisi tehdä tämän homman suhteen, että aletaanko tässä nyt katselemaan sähköautoja vai mitä autoja, tai lopetetaanko autoilu kokonaan. Nyt kun tässä tätä homma on vähän niinku pähkäillyt, niin jotenkin on ajatus harhautunut tuonne muisteluiden puolelle. Muistellut kaikkia näitä autoja, mitä tässä nyt on ollut 25 vuoden aikana. Virisi sitten semmoinen ajatus, että tästähän voisi tehdä vähän niinku videonkin. Sen verran sitten rupesin tuossa ynnäilemään ja laskeskelemaan autoja, mitä on ollut, niin jossain 40 kohdalla meni laskut sekaisin. Ja mietin niitä kaikkia tarinoita, mitä niistä autoista voi kertoa ja niistä monista kokemuksista, mitä tässä matkan varrella on ollut, niin totesin sitten siitä, että ei nämä nyt niin kuin yhteen videoon, niin kuin nämä ei tuu mahtuu mitenkään. Että nyt täytyy tehdä videosarja. Sillä lailla, että niin kuin jossain määrin ehkä niin kuin kronologisessa järjestyksessä joitakin asioita sitten niin kuin merkkejä niputetaan, käsitellään vaikeitakin aiheita, kuten saapismia ja käydään läpi vähän, että miten tähän pisteeseen nyt on päädytty, että mietitään, että ajetaanko tulevaisuudessa sähköautolla vai polkupyörällä? Joo, lähdetään tästä liikkeelle. Niin mun piti katsoa nyt, kun mä nyt en muista, että minä vuonna mä sen kortin sain, että oliko se 97 vai 98. Sen mä menisin tarkistaa tässä heti kättelyssä, että mä nyt en puhu ihan puuta heinää. 97. Joo, 97 on saanut kortin. 97 oli, se oli jännä vuosi, loppuvuosi. Silloin tietenkin täyttää, kun saa kortin, niin silloinhan ollaan 18, eli täysikäisiä ollaan silloin. Mä muistan sen inssiajon, se on tietenkin tosi jännittävä paikka. Se meni ihan hyvin, mä en muista, että siinä olisi ollut mitään isompia ongelmia. Sen mä muistan, kun mä tulin sieltä Insistä kotiin. Se oli ennen puolta päivää. Ajelin mopolla sen vajaan 10 kilometriä sieltä katsastuskonttorilta, muistaakseni. Niin, joo, Helkamaa Aaksella vetelin kotia vähän ennen puolta päivää. Ja siinä oli autotallin luuskella, ootteli 84 Datsun Nissan Sunny. 1,7 diiseli. Tosi räyhäkkä peli. Silloin kun siihen mopolle kurvasi siihen autotallin luuskalle ja, tai siihen auton viereen ja käväsi siinä sisällä viemässä kypärän pois ja tuli siihen autoon, istui siihen penkille ja pisti avoimen virtalukkoon, niin tuntui niin kuin olisi niin kuin siivet kasvanut selkään. Se oli mahtava tunne, että nyt niin kuin voi mennä ihan mihin vaan. Muutaman tunnin ajat ja saataan vain Eriikka jossain kaupungissa. Tai jossain. Ihan mihin vaan voi mennä. Se oli semmoinen vapauden. Mahtava vapauden fiilis siinä hetkessä. Se oli hieno. Siitä mä lähdin sitten ajelemaan silloin puolen päivän aikaa. Ja tuli joskus aamuyöstä 4 jälkeen kotia ja ajoin koko ajan. Se oli mahtavaa kyllä. Se oli jotenkin tosi hienoa. Se on semmoinen mieleenpainuva kokemus. Silloin pystyi ajamaan. Mä tankkasin tuossa Saloisten Essolla, niin diiseli maksoi 3,30 litraa. 20 markalla ajo. Ihan niin kuin sillä ei ole pääsi ajamaan. Nykyään ei 20 eurolla pääse mihinkään. Joo, eli Datsun Nissan Sunny oli se eka auto. Siitä ei valitettavasti ole minkäänlaista kuvaa.
näyttää tuota netistä niille, jotka ei tiedä, minkä näköinen semmoinen auto on. Ja mä saan tän päälle tän nauhoituksen tähän. Ui. Mä oon kaivannut täältä Google-kuvahausta. Tässä oli, niitähän oli tuohon aikaan noita Nissaneita tai Nissan-saneja oli, niitä oli aivan älyttömästi. Ihan pilvin pimein. Nyt niitä ei ole enää ollenkaan. Sitten oli, ne oli melkein kaikki oli sillä, että ne oli, mulla oli harmaa. Sitten oli paljon semmosia vaalia sinisiä ja vaalia vihreitä. Ja niitä oli, tälläkin kylällä niitä harmaita oli heti monta. Samanlaisia. Kävi erenkin kerran se, että pyrki väärään autoon. Kerran tultiin, kaverin kanssa tultiin koulusta varmaan, oltiin lähdössä kotia ja mettiin siihen autolle. Ei avaa epässä ovu, että mikä on, että kun ei auki. Sitä heilutettiin sitä autua, että mikä ihme tässä on. Sitten mä hauksasin katsoa takapenkille, että miten mun rotsi on tuolla. Sitten mä katsoin, että eikö mulla ole rotsi on päällä. Sitten katsoin vähän tarkemmin. Tää on kaksi ovin. Mulla on neljä ovin. Se oli väärä auto. Siinä oli yksi hiasen välissä ja sitten se oli se mun auto. Sitä sattui tosi paljon. Kävin sitä munkin autoa ronkkimassa vaikka kuinka monia. Kävin mä muistaakseni kävin jossakin Prisman parkkipaikalla jossakin väärässä autossa sisälläkin asti. Kun nehän nyt suurin piirtein sopii ne vanhat avoimet päikseen. Vähän niin kuin, ei sitä nyt käyntiin saanut muistaakseni. Joo, tämmönen, tässä on tämän näköinen niin kuin on tässä. Tässä on se vaalien vihreä ja mulla oli tämmönen harmaa. Tässä on aika ison näköiset renkaat tai ainakin korkea profiili. En tiedä, onko tuo nyt sitten. Tässä on, eli mulla oli 84 vai 83, onko semmoista. Siinä oli kuitenkin nämä pienet pakkivalot. Siinä uudessahan on isommat. Tää on joku Turbo Lepragoni tämä versio. 75 heppaita ja onko muuta turboa kuin tuossa tekstit kyleessä. No tämmönen se oli. Kova rauta. Niin kuin kuvasta näkyy, tuo on varmaan osunut johonkin vastattuun. Oho, meni seuraavaan aiheen puolelle. Tuolla sitä tuli ajettua paljon. Siis niin kuin ei se kauan mulla ollut, mutta kun se ajo into oli niin valtava, niin sitä tuli ajettua paljon. Tuommoisella opeteltiin ajaa. Jääraala tuli ajettua tosi paljon. Siis lähes yötä päivää. Mulla oli joku Viking-merkkiset uudet nastarenkaat, niin se oli hyvää pitoa. Ja se oli jotenkin meni muutenkin jäällä hyvin. Se oli se räyhähenkinen diiseli. Mä luulin vielä tänään, että siinä oli 45 heppaa, mutta Wikipediassa luki, että siinä on 45 kilowattia ollut, eli joku 60 heppaa olisi. Voi olla. Se oli yllättävän nopea jääraalla, painava keula ja ne hyvät renkaat. Ja sillähän pystyi ajan kaasu pois, eihän se sutinut juuri ollenkaan. Sillä ajettiin tosi paljon ja ei sitä, en mä muista, että sitä nyt olisi mitenkään päihitetty isommasti. Ajettiin kovia kisoja hirveästi. Ja tähän tuli ostettua sitten tuo, mä hommasin siihen CD-soittimen. Se maksoi ihan vitsi tonnia se CD-soitin. Ja sitten nämä oli semmosia, että kun oli joku halakema tiessä, niin sehän niin jankkas se levy sinne jotenkin. Eikä kuunneltu sitä jumputia. Ja mun autossa ei ole koskaan kuunneltu sitä, mitä sanotaan nykyään ysäriksi, se ysäripoppia. Sillä on aina kuunneltu rockia. Rollareita ja tästä sillä oli. Dire Straitsin On the Night tuli. Se oli, mulla oli se levy oli sitten. Sitä kuunneltiin aika paljon. Tosi pikku ruokane, varsin luotettava. Tietenkin tässä, että kun se oli ensimmäinen auto, ei niin kuin
ei vielä tiennyt autoista juuri mitään. Sitten vielä diiseli, niin se oli ihan niin kuin ihmeellistä, että mitä nämä on. Niin kuin täytenä yllätyksenä tuli, että niin suodatin voi jäätyä. Ja jäätyhän se. Sitten sitä vettiin narulla pois. Tämä on aika iso kokoinen. Pikkusen vajaa 2 metriä. Tuo auto on tosi pieni. No, iskän kanssa tehtiin semmoinen ratkaisu sitten, että laitettiin saapin tai talapotin penkki siihen sitten. Otettiin Nissanin penkki pois, Nissanin kiskoihin, saapin kiskot ja saapin penkki päälle. Niin pystyi käyttämään niin kuin kumpiakin kiskoja. Penkin sai sitten niin taakse, että mähän katsoin risteyksessä, katsoin tällainen näin, niin mä näin, katsoin takaikkunasta ulos. Se oli vähän semmoista Hightower-meininkiä siinä autossa. Katsastusmies sitä häimisteli, sitä ratkaisua suuresti ihmetteli, että miten nämä penkit on täällä. Anteeksi. No muutenkin ne katsastukset oli aika jännittäviä siihen aikaan. Joo. Eräänä päivänä siinä kävi sillä lailla sitten tämän auton kanssa, että takaiskari meni tukivarren läpi. Ensin toinen, toiselle tuli tietenkin sitten vähän kuormaa, niin se meni kohta se toinenkin sitten. Ja se perä rupesi muljahtelleen tällainen. Se ei niin kuin mennyt suoraan ollenkaan. Se oli niin kuin ajokoira, että se joko meni toisella kylällä, tuulen puuska, niin se kääntyi toiselle kylälle. Aina kylykiellä niin kuin ajokoira. Sitten niitä etittiin niitä. Löytyi siihen joku tukivarret jostakin hajottamalta. Silloinhan ei ollut semmosia niin kuin nyt, että mennään nettiin ja näpsäytetään ja kaikki löytyy heti. Silloinhan tutkittiin, soiteltiin purkaamoille ja selattiin keltaista pörssiä. Katsottiin niitä pikkukuvia, ja tämmöisiä kuvia oli niitä auton kuvia, niin se keltaisessa pörssissä ilmoituksissa. Kylläpä näyttää hyvältä tuossa tuo. Hyvännäköinen Orioni on tuossa. Se oli vähän erilaista. Tää oli 5-vaihteinen. Se 5-vaihe ei pysynyt päällä. Mutta kun siihen laittoi polkupyörän pinnasta, teki semmoisen hassu S-koukun ja sitten kun pukkas pitkän pessää ja laittoi sen koukun niin tuuletusräppänä, niin pysyhän se, ei mitään ongelmaa. Mä ei ole hirveästi muistikuvia, että mikä tuon auton kohtalo oli sitten. Se kuitenkin ruostui niin kuin henkeä salpaavaa tahtia. Mureeni pois, että olisiko se sitten mureentunut liikaa. Mahdollisesti. Hyvin paljon mahdollista on se. Se oli se ensimmäinen auto.